Joo, tässä taas. Puun ja kuoren välissä. Tämähän on se kuuluisa sanonta. Tai between rock and a hard place. Eurooppa on kai joidenkin mukaan nyt joutunut alhaisten korkojen ansaan. Ainakin osa sanoo niin. Tosin EKP:n pomohan sanoo Ylelle, että korkoja nostetaan, jos todellisia uhkia ilmestyy. Joo, ohjauskorot on alhaalla ja miljardien valtioiden velkapaperita ostellaan. Tässä alkaa yhä enemmän ihmiset sanoa, että niin, ehkä tämä on ansa. Aalto-yliopistossa professorikin sanoi, että keskuspankki ei pysty lopettamaan nollakorkoja aikaa, vaikka haluaisi. Eli onko tämä nyt mikään uutinen? Mitä vuodessa 2020 opetti, että kaikki asiantuntijat voi olla väärässä ja kaikki asiantuntijoilla on omat näkemyksensä ja muuten, ne voi olla täysin ristikkäisiä. Taloudessa, taloustiedessä, joka ei ole tiedettä, niin on, tämä on ihan ehdoton tosi tässä vaiheessa. Suurin piirtein sama, talouden ennustaminen niin kuin pörssissä ja muissa on suurin piirtein kai samaa kuin yrittäisi muinainen ennustaja aukaisi härän sisäelimet ja katsoisi, mitä tulevaisuudessa tuo. Samalla onnistumistodennäköisyydellä. Joo, eli Euroopan talous on niin kuin nollalla pidetty se korko suurin piirtein. Vuosikymmenen ajan on varmistettu, että lainaa riittää. Tällä on varmistettu se, että tuhlailu voi jatkua. Koska jos olisi jouduttu kiristämään, ne lainat olisi tullut maksettavissa, pankkeja olisi kaatunut ja poliitikkoja ja pankinjohtajia olisi lentynyt vankilaan, niin kuin Islannissa kävi. Ja se haluttiin välttää. Joten ainoa keino on niin kuin se, että keskuspankki ostaa ne velat, joita kukaan muu ei halua ostaa. Eli korkojen nostaminen, nyt kun inflaatio on lopultakin alkanut kiihtyä, no emme tiedä, että eikä se vaan peitettiin paremmin. Eli tätä on nyt tapahtumassa. Ja nyt kun alkaa rahaa tulla ja hinnat nousta, niin kuin sanoin, inflaatio pahenee, niin nyt tulee ongelmia. Joten nyt kielletään se alussa, että se nousee, että on tilapäistä. Ja luultavasti tehdään niin kuin se, että muutetaan tapaa, jolla inflaatio lasketaan. Koska se on huomattavasti helpompaa kuin yrittää ne varsinaista ongelmaa korjata. Siis se valtava rahan printtaus ja valtava lainamäärä ja velka. Eli tämä EKP:n tehtävä on nyt sen varmoa hintavakautta on kuulemma se tärkein tehtävä. Jos inflaatio nousee, korkojen pitäisi nousta estämään sitä. Joo, no, miten siinä käy? Se on vain ansassa. Tätä ei voi enää estää. Sotku, mikä tulee tästä valtavasta velkamäärästä, niin on meidän edessä. Ainoa ratkaisu, minkä poliitikot uskaltaa tehdä, on nimenomaan se inflaatio. Sillä ne saa ne velat pienemmäksi. Printtaa niin paljon rahaa, että se velkavuori suhteellinen arvo pienenee, koska raha on ihan joka puolella. Tavallisille ihmisille ja köyhille, no, se ei olekaan sitten kovinkaan hauska tilanne. Ja EKP, no, mitä kuvittelette sen tekevän? Korko todennäköisesti pysyy alhaalla. Ja ne tietenkin koittaa sopivia sanoja ja muita. Ne kyllä keksii ne. Siellä maksetaan ihmisille, jotka pystyy sanomaan jotain tarpeeksi kryptistä ja muuta vastaavaa. Yhdysvalloissakin, kun haastateltiin entistä keskuspankkiria, kysyttiin, että miksi se puhuu tällaisia, vaikka ei tiennyt, että eikö tämä asuntomarkkinat ja muut ole melkoisessa sotkussa olossa. Silti se kielsi. Sanoi, että sen oli tehtävä niin, että hallinto pysyisi vallassa suurin piirtein. Mikä yllätys. Veikkaanpa, että Euroopan keskuspankkikin puhuu ihan mitä se haluaa. Ja tietyllä tavalla kai se puhuu totta tietyllä tavalla. Muunneltua totuutta. Sitä me kuullaan varmasti jatkossa aika paljon. Tässä kaikki. Jatko.